Jarruletku on 5 senttiä liian lyhyt. Jos jarruletku on väärän mittainen, se on ruma ja se voi lyhentää. Jos se on liian lyhyt, niin se täytyy vaihtaa. Ei sitä jatkaa voi. Ensimmäisenä kun lähdetään jarruletkua tai jarruletkun pituutta säätämään, niin päätetään, että kummasta päästä sitä lyhennetään. Edelleenkin jos sitä pidennetään, niin täytyy vaihtaa uusi letku. Simanan jarruissa on toisessa päässä tämmönen puristeliitos, eli tää on nyt jarrusatulan pää. Tälle ei voi oikein mitään. Jossain muissa jarruissa myöskin tässä toisessa päässä semmonen liitos, minkä voi avata ja sulkea. Täällä jarrukahvan päässä on tämmönen mutterikiristeinen liitos. Täältä päästä sitä lyhennetään. Operaation tarvitaan nämä osat. Eli insertti, toi tommonen neula, menee sinne letkuun sisälle. Ja helmi, joka tulee tuohon letkun päälle. Tämmöiset täytyy saada uudet. Sitä vanhaa ei pysty uudelleen käyttämään. Mä näytän ihan kohta miksi. No niin, Simanan tapauksessa 8 mm avaimella saa tän letkun auki. Eli tässä on tämmönen kiristysholkki. Ja sitten tulee letku, kun pikkusen vetää. Tai vähän enemmän vetää. Näin. Siinä on toi helmi ja sitten se pieni insertti. Niitä ei saa tuolta letkusta irti. Jos nyt on varovainen, niin tuolta satulasta ei juurikaan valu sitä öljyä. Ei sieltä pääse mihinkään valumaan, koska tää on umpinainen pää. Sen sijaan, kun mä otan tän letkun irti täältä jarrusatulan päästä, niin silloin se neste pääsee valumaan. Ja ettei mitään vaan pääsisi sattumaan, niin otetaan jarrupalat turvaan. Sokka pois. Levyt ja jousi pois. Sitten avataan tää ruuvi 4 mm kuusiokolo. Näin, tämän näköiset osat. Nyt tältä letkusta pääsee se jarruneste valumaan. Tässä on mulla uusi riittävän pitkä letku ja sen mukana tulevat osat. Tää pultti, mikä pitää tuota jarruletkua tuolla jarrusatulassa, se ei ole kuluva osa, ei sitä tarvitse vaihtaa. Sama vanha osa kelpaa. Tää O-rengas täytyisi olla paikoillaan, se menee tonne jarruletkun päässä olevaan kolo. Nyt sitä öljyä on valunut tänne. Kannattaa huolella putsata ennen kuin menee koskemaan jarrupaloihin. Myöskin sormet kannattaa olla huolella putsattua. Käytännössä kun mä laitan tähän uuden letkun, niin mun täytyy ilmata nämä jarrut. Jos pelkästään lyhentää letkua, niin silloin ei välttämättä joudu ilmaamaan. Koska sitä nestettä ei pääse sieltä valumaan pois. Nyt mulla on tyhjä letku täynnä ilmaa, joten ilman poisto tulee joka tapauksessa tehtäväksi. Että mä saan letkun katkaistua oikeaan mittaan, niin mä asennan nyt jarrun tonne pyörään. Tää on tärkeää, että mä katkaisen sen tarkalleen oikeaan mittaan, en liian lyhyeksi ainakaan. Eikä mulla näitä helmiä ja letkuinserttejäkään ylimääräisiä oo, joten liian pitkäksikään sitä ei kannata katkaista. Näin letku on routattu oikeata reittiä pitkin. Ja huomataan, että siinä on tuommoinen 15 senttiä ylimääräistä mittaa. Letkun katkaisu on varmasti oikeakin työkalu. Mulla on Knipexin sivuleikkurit. Letku menee pikkusen linttaan sivuleikkureilla leikatessa, mutta sinne sisälle tuonne reikään työnnetään se insertti. Se pitää sen kyllä pyöreänä.
Siistin asennuksen aikaansaamiseksi tämä kumitutti, mikä suojaa tuon liitoksen, niin laitetaan letkuun ensin. Sitten tulee tämä uusi kiristysmutteri. Sen jälkeen helmi. Ja sitten tämä insertti. Tämän insertin painamiseen tarvitaan voimaa. Letkun mukana tulee tämmöiset muovileuat, joilla sitten voi puristaa ja pitää vastaan. Ja nyt pystyy tuota painaa. Jos ei se mene sormi, niin sitten siihen tarvitaan joku, millä sitä naputellaan. Vasaralla naputellaan. Toki aika moni mekaanikko tekee tämän jakoavaimella tai jollain köykäisemmällä. Nyt toi insertti on painunut pohjaan asti. Helmi. No näköjään se helmen voisi myöhemminkin laittaa. Nyt letku painetaan tänne jarrukahvaan niin pitkälle kuin se menee. Toi helmi sinne perään. Tällä mutterilla lähdetään kiristämään. Ja kun mä kiristän tämän mutterin, niin se helmi puristuu siihen letkuun. Sen jälkeen sitä ei saa enää irti tuolta paikoilta. Eli 8 millin lenkkiavaimella. Tai ei lenkkiavaimella, koska tuossa on letku. 8 millin kiintoavaimella. Tässä alkaa aika pian tuntua vastetta, koska se helmi puristuu tuolla kasaan. Sitä ei äärimmäisen kireelle tarvitse laittaa, koska se helmi ja tämä mutteri muodostaa riittävän tiiviin aukon. Avatessa se on todella vaikea. Tämä mutteri ei ole mitään superterästä, se korkkaa, jos se on vetänyt liian kireelle. Ja sitten loppuun tämä kumitutti paikalle. Nyt se jarruletku on siellä paikoilla. Jos kyseessä olisi ollut jarruletkun lyhennys, homma olisi tehty. Tuosta voisi kahvasta kokeilla, että olisiko se siinä. Mun tapauksessa mä vaihdoin koko letku ja seuraavaksi ilmaaminen. Tuossa noin pitäisi olla kortti. Huutomerkki, klikkaa siitä, niin näet kuinka Shimanon tai minkä tahansa merkin hydraalijarrut ilmataan. Mutta letkun oikein mittaiseksi katkaiseminen ja takaisin asentaminen. Se oli tässä.